Haloo, kuuluuko? Saanko huomion hetkeksi kaikilta? Mä oon Juha Huhtakallio ja mä rakennan täällä meille pelikoulutusta. Musta on hienoa nähdä näin valtava määrä pelaajia täällä. Ja pelikoulutuksesta sen verran, että jos teitä kiinnostaa lisää tietää, päästä mukaan tai ootte jo mukana, mitä tapahtuu, niin aina kannattaa ottaa muhun yhteyttä. Ja varsinkin liittyy meidän Facebook-ryhmään. Meillä on tänään nyt ollut tämän viikonlopun aikana meidän ensimmäiset jamit täällä käynnissä. Ja nyt seuraavaksi me katsotaan nämä perit läpi. Näette vähän millaista tuotoksia saadaan aikaiseksi. Minäkin näen. Ja meidän palkintoraatikin istuu täällä. Niin eli juhahuhtakallio@metropolia.fi, niin laittakaa sinne maili, jos haluatte tietää jostain lisää. Ja viikon päästä keskiviikkona alkaa Game Design-kurssi Arabian rannassa. Ja jos kiinnostaa Game Design, niin ilmoittautukaa sinne. Thanks. Okei, terve ja huomenta. Tosiaan me ollaan nyt viikonlopun aikana väsätty Mikki ei ole päällä vai? Ihan niinku tähän kiinni vai? Okei, eli uudestaan. Hyvää huomenta. Tosiaan me jamittajat ollaan koko viikonloppu käytännössä niin hikihatussa väännetty pelejä. Ja tosiaan teemana on ollut selection, eli valinta suomeksi. Ja tämä siis toistuu jokaisessa pelissä. Tuomareina meillä on täällä Pekka Hänninen Boom Lagoonilta, Rashad Wolfine Gamesilta ja rakas opettajamme Juha Huhtakallio. Okei, ja sitten me aloitetaan ensimmäinen pitsaus. No eikä mitään. Taisin... sä voit sen alkuun. Ei tarvitse laittaa sitä mukaan. Joo, no siis mieluummin silleen, että se peli on niinku ekasena näkyvillä. Ai mitä? Mä sanoisin, että aikataulun puitteissa niin ehkä niin ei. Tai silleen, että niitä voi ehkä sitten, jos niin palkintojaossa niin kriteereitä voi niin siinä sitten antaa, että mikä on ollut hyvä ja huono sitten voittaa. Juu, voi pistää päälle, mä pistän sitä. Voiko pistää äänet? Joo, no siis me aloitetaan nyt. Okei, elikkä ensimmäinen peli on nimeltään Spellmaker. Ja me odotetaan pelin ääniä. Okei, no mä selitän tässä aluksi niin tämän pelin idean. Joo, elikkä siis Spellmakerissa niin on kaksi niin pelaajaa. Toinen pelaaja, tai siis pelaajat niin tappelevat toisiaan vastaan kokoamalla riimokivistä erilaisia loitsuja. Haasteena on se, että riimuja voi valita ainoastaan niin tietystä kohtaa tätä, mitä me kutsumme assembly lineiksi. Ja erilaiset loitsu- tai elementtikombinaatiot luovat erilaisia loitsuja, joilla on sitten erilaisia efektejä. Ja tavoitteena on siis yksinkertaisesti saada vihollisen hiparit nollaan. Pelissä on myös mahdollista vaikuttaa omaan elementtiinsä, ja tässä on eräänlainen kivipaperisakset-mekaniikka, jolla tietyn elementin loitsua käyttämällä voi tehdä enemmän tai vähemmän vahinkoa viholliseen. No niin, ja seuraavaksi me siitä näytetään tässä kaksi meidän ryhmäläistä pelaa toisiaan vastaan. No tässä My Menus nyt ei ole erikoisesti mitään sen suurempaa kuin Start Quit ja sitten volumen säätö. Sitten siellä näkyy vielä kontrollit, että miten ne toimii. Eli kivipaperisakset tyylillä lähetään. Eli Firespelli tekee damagea ja tää siis toimii silleen niin, että se minkä sä keräät ensimmäiseen slottiin, mikä näkyy oikeapuolimaisen pelaajalta täällä oikealla,
mikä tulee ensimmäisen valintana, ja sitten taas vasemmanpuolisella pelaajalta vasemmanpuolinen, niin se on se, mikä päättää spell-tyypin. Spell-tyyppi on sinänsä tärkeää, että Fire on se, joka on suora direct damage siihen viholliseen. Sitten sulla on Ice-pelli, joka sitten on semmonen, että se tuhoaa kaikki tietyn tyyppiset nämä elementit täältä vihollisen assembly lineilta. Sitten on Nature, se on tää vihreä. Se vaihtaa omaa elementtiä. Ja sitten on Wind Spell, joka vaihtaa vihollisen elementtiä. Ja se miten nämä toimii on, että toi toinen slotti, joka on nyt taas siitä oikeanpuolimaisen pelaajalta toi vasemmanpuolimainen. Ja sitten vasemmanpuolimaisen pelaajalta oikeanpuolimainen slotti tossa. Niin se päättää, että esimerkiksi jos sulla on Wind Spell, joka vaihtaa vihollisen elementtiin, ja sä valitset Wind Spellin kanssa Fire-riimun, niin se siinä vaiheessa vaihtaa vihollisen elementin Fireksi. Ja miksi se on tärkeetä? No koska damage-systeemi toimii ton Fire-spellin kanssa silleen, että jos se on neutraali, eli kivi-paperi sakset tyylillä niinku sama elementti kuin itse, tai sitten se toinen neutraali itselleen, niin se tekee noin, jos numeroita sanotaan, niin noin 10 damagea. Ja sitten jos sä teet strong against weak, niin se tekee noin 20 damagea. Ja sit taas jos se on weak against strong, niin se tekee 2,5 damagea. Eli tässä on erittäin tärkeä se, että sä voit taktikoida, sä voit säästää noita spellejä tohon alas, niin kuin näette. Hienolla efekti liikkuu tossa alaspäin. Niin sä pystyt säästämään noita spellejä silleen, että sä otat vaikka muutaman Fire-spellin ja otat samaa elementtiä, ja sä vaihat sen vihollisen elementin semmoiseksi, mikä on heikko, niitä sun damage-spellejä vastaan, ja sit sä bam, teet tosi isot damaget. Eli siis tässä pitää koittaa manipuloida mahdollisimman hyvin sitä, mikä se oma elementti on, nähden siihen, mitä tuolla vihollisella on spellejä, tai mitä sille on tulos tuolta assembly lineilta. Niin kuin huomaatte, niin tää on aika nopea temposta. Eli tässä me haluttiin heti aluksi, kun lähdettiin designaamaan tätä, niin haluttiin sitä, että tässä on strategiaa, mutta sitten kumminkin se on sen verran nopea, että pitää aina tehdä sellaisia päätöksiä, että optimaalista päätöstä ei todennäköisesti tuu, vaan pitäisi päättää vaan, että mikä on nopein ja mahdollisimman tai vähiten huonoin päätös. Ja tässä nyt kun on pari roundia pelattu, joo, voittaja ratkei tässä nyt aika selkeästi, taitaa olla Jukka, joka tämän voittaa. Tällä hetkellä siis tää toimii ihan vaan lokaalisti, eli oli ne 4 nappulaa anteeksi, ja toinen pelaa nuolinäppäimillä ja toinen pelaa vastilla. Hyvää huomenta. Toimiks tää? Miksi mä en kuule mitään? Tai mä kuulen vaan normaalia ääneni. Niin joo, ne on poispäin. Mä oon tää monitoria sisällä. Okei, hyvä. Peliäänet ei sit saattanut välttämättä kuulu noista. Nyt mä ymmärrän, miksi ne kaikki puhuu tähän, vaikka se ei toiminut. Ne ite kuulee, että toimiiks se vai ei. Siis me saadaan kyllä striimiin noin musiikit ja tämmöset, mutta ne kuulokkeista ei välttämättä. Hyvää huomenta. Meidän pelimme nimi on Pick and Behead. Pelin ideana, no aloitappa peli, niin sitten näkyy. Pelin ideana on valita kätyreitä joka vuorolla, jotka sitten vaikuttavat pelaajan ominaisuuksiin tai 3 eri muuttujaan, joita ovat varallisuus, suosio ja rauha. Ja siis jokainen pelaaja on oman valtakuntansa kuningas ja
hänen pitää pitää yllä noita rauhaa, suosiota ja varallisuutta, muuten hän häviää. Ja katsopas nyt. Ja varallisuutta, suosiota ja rauhaa pidetään yllä valitsemalla strategisesti oikeita kätyreitä, jotka vaikuttavat näihin muuttujiin. Lisäksi näitä kätyreitä tulee välillä mestata. Ja tarkoitus oli, että mestaus lisää kansan suosiota, mutta emme ehtineet niin pitkälle. Ja siksi peli onkin vähän yksinkertainen, mutta ei se mitään. Ja nyt meillä on voittaja. Ja sitten tarkoitus oli myös lisätä näille kätyreille erilaisia ominaisuuksia, niin kuin vakoojalla voisi nähdä toisen pelaajan kortit, mutta emme sinnekään asti ehtineet. Ja tosiaan mestauksia olisi voinut olla enemmänkin, koska se nyt on vaan mukavaa. Se luo särmää peliin. Mutta ja lisäksi tekoäly on tyhmempi kuin saapas. Elikkä pelissä ei juuri ole haastetta tällä hetkellä, koska tekoäly valitsee satunnaisesti korttinsa toisin kuin pelaaja. Niin. Mitäs muuta? Joo, sit meillä oli kaikkea muutakin suunnitelmaa, niin kuin että saisit voinut kerätä veroja noilta alaisilta ja palkata sotavoimia pitämään yllä rauhaa, mutta emme ehtineet niin pitkälle. Mutta ei se mitään, kokemus on ollut miellyttävä. Olemme oppineet paljon itsestämme ja maailmasta ja elämästä. Toivottavasti nautitte esityksestämme. Huomenta. No niin. Näinkö? Huomenta vaan. Meillä on tämmönen peli, jossa lähtökohta oli se, että pelaaja lähtee tällaisen sokkeloon juoksemaan. Ja se joutuu nopeasti aina tekemään valinta, että mihin suuntaan se lähtee seuraavaksi. Tässä nyt sitten on tommonen, että siellä polku hajoaa sitä mukaan kun juoksee ja ei voi pysähtyä miettimään. Matkan varrella kerätään tollasia kolikoita ja sitten tavoitteena on saada tollasia vihreitä jalokiviä kerättyä 3 kappaletta ja sitten pääsee tason läpi. Ja noi palikat lähtee aina hajoaa siitä suunnasta, mistä tulee sinne, että ei voi niinku kääntyä takaisin koskaan. Niin, ja tuo taso aina luodaan satunnaisesti tonne ja joka kerta kun kuolee, niin uusi seikkailu edessä.
Joo, eihän siinä yhtään bugia tietenkään. Oskarin kone oli sitä helvetin hienot grafiikat, ne vai kerännyt kaikki tänne. Se on aika pieni. Haastetta riittää. Ollaan silloin, kun me laitettiin pelkästään 1 jalokivi kerättäväksi. Se on siinä, joo. Toimiko? Okei, kiitos kaikista pitseistä. Nyt Jurille annetaan noin 10 minuuttia aikaa miettiä ja sitten meillä on Game Jamien palkintojen jako.